Joo, kiitos paljon ja sanoin tuossa alussa, että onpas iso sali ja varmaan kaikki sijoittuu sinne peräpenkeille, mutta hyvä, että olette kuitenkin kohtuullisen keskivaiheella. Ja hyvää iltapäivää munkin puolesta. Varoitin tuossa jo, että eduskunnassa on tänään äänestys, joka koskee noita verkkojen oikeuksia ja tietoverkkojen ja jakeluverkkojen oikeuksia, ja mä joudun sinne lähtemään sitten 8, lähden 1:15 suunnilleen tästä. Ja oli hienoa kuulla, ehdittiin tuossa vähän aikaa jutella tuosta kehitysyhteistyöjaoksesta ja sen toiminnasta, ja kuulin teidän Svasimaan retkestä ja muuta tämmöistä. Hieno kuulla, että täällä on tämän tyyppistä toimintaa. Mä lupasin puhua muutaman sanan ruoasta ihmisoikeutena, ja en nyt varsinaisesti ole ruoka-asioiden spesialisti, mutta tietysti osana kehityskysymyksiä ja osana kriisialueiden asioita on seurannut myöskin ruokaturva-asioita jonkin verran, ja katsotaan, miten tämä lähtee liikkeelle. Eli jos aloitetaan tämmöisestä käsitteestä kuin globaali ruokakriisi, tietysti tuolla vuoden 2006 jälkeisessä maailmassa tuli aikamoisia muutoksia maailmanmarkkinahintoihin elintarvikkeiden osalta, jotka vaikutti siihen, että monissa kehitysmaissa, vähän kehittyneissä maissa kyky ylipäätään ostaa elintarvikkeita heikkeni, väestön kasvu, elintason nousu toi suurempaa ruoan kysyntää. Mehän ollaan nähty aika jänniä tämmöisiä ruokavalion muutoksia, että katsotaan vaikka kiinalaisten lihankulutusta tai tämän tyyppisiä tai intialaisten. Nämähän vaikuttaa hirveän paljon maailman elintarviketuotannossa ja kysynnässä, millä tavalla ihmisten elintarvikkeiden kulutus muovautuu. Ja jos olisi yksi viesti niin kuin kiinalaisille, niin voisi olla se, että pitäkää perinteiset ruokatottumuksenne, älkääkä siirtykö amerikkalaiseen ruoankulutusmalliin esimerkiksi lihan osalta, koska silloin tämmöinen globaali ympäristökuorma on ihan toisen tyyppinen. Korkeimmat tuotantokustannukset elintarvikkeissa, öljyn hinta, tällaiset asiat tietysti vaikuttaa. Ilmastonmuutos, satotasojen aleneminen sen seurauksena. Ja tietysti tässä on ollut semmoinen ikävä piirre, jonka on nähnyt tuolla humanitaarisen avun puolella, että humanitaariset operaatiot on ollut myöskin näiden kasvavien elintarvikehintojen vuoksi vaikeuksissa, eli ei pystytä sillä humanitaarisen avun määrällä, rahamäärällä, mitä ennen on ollut, niin hankkimaan semmoista määrää elintarvikkeita, joita aikaisemmin on hankittu. Sitten puhutaan tämmöistä ruokaturvan käsitteestä. Tietysti ruokaturva torjuu nälkää. Se toteutuu silloin, kun kaikilla ihmisillä kaikkina aikoina on riittävästi ruokaa eläkseen terveenä ja aktiivisina. Ja tietysti sitten, kun mennään sinne ruoan sisältöön, niin puhutaan ravinteista ja terveellisyydestä. Tämä terveellisyyskeskusteluhan on kiinnostava. Tuossa viime talven kampanjan yhteydessä opin jo tuntemaan yleensä muutamasta lauseesta, että mistä koulukunnasta keskustelijat on, mutta mun luona kävi paitsi globalisaatiokriitikoita, niin myöskin niin kuin superfood-ihmisiä, ja keskusteltiin siitä, että kun asuu Kruunuhaassa, niin kannattaako hakea Siposta juomavetensä 2 kertaa viikossa kanisterilla, jos on sitä mieltä, että Helsingin vesi ei ole terveellistä ja näin poispäin. Että tulee aika myöskin tämmöisiä niin kuin ruoan alakulttuureita. Meillä on ollut nämä karppauskulttuurit ja kaikki tällaiset syntyy. Nämä on joskus linkittynyt terveellisyyteen, joskus ruoan tuotantotapoihin, mutta joskus tällaisia pysyviä trendejä, niin kuin lähiruoka, luomuruoka, jotka on viime vuosina syntyneet, jossa elintarvikkeita pyritään tuottamaan lähellä kuluttajia ja tietysti luomun kannalta terveellisesti. Tästä luomustahan on viime aikoina ollut paljon keskustelua siitä, että mikä on sen kokonaiskuorma ympäristöön ja näin poispäin, että tietysti kaikkien kannattaa suhtautua terveellä kriittisyydellä, mutta ainakin tuolla elintarvikkeiden laadun puolella niin näistä on ollut paljon hyötyä. Ja sitten on tämä toinen ääripää. Me puhutaan tavallaan aika tämmöisistä finesseistä, että miten tuotetaan ja millä tavalla. Toinen ääripää on sitten ne miljardi ihmistä, jotka tuolla maailmalla näkee tänä päivänä nälkää. Ja tietenkin kansallisena kysymyksenä ruokaturva on kiinnostava. Mä oon istunut eduskunnan puolustusvaliokunnassa ja nyt sitten tässä turvallisuus- ja puolustuspoliittista selontekoa valvovassa PAKO-työryhmässä, niin tämmöinen niin kuin huoltovarmuusajattelu, sitähän ei, se on vähän niin kuin kadonnut osittain
jos vertaa 60-lukua, ehkä vielä 70-lukua sellaista keskustelua Suomessa, mutta tietysti monet kysyy tänä päivänä, että voiko tulla sellainen tilanne, jossa niin kuin elintarvikkeiden kuljetusreitit maailmassa ei enää jostain syystä toimi, polttoaineiden kuljetusreitit ei toimi, meidän maatalous on hirveän riippuvainen öljystä tänä päivänä. Mitä tapahtuu ruokaturvalle niissä olosuhteissa? Voidaan ajatella, että ruokaturvaelementit on ruoan saatavuus, se, että ihmisillä on mahdollisuus sitä ruokaa hankkia, eli taloudelliset mahdollisuudet, ruoan käytettävyys, turvallisuus ja ruoan tarjonnan vakaus, joka edellyttää tietysti sitä, että näitä ruokakriisejä pystytään näkemään etukäteen ja jollain tavalla hallitsemaan. Meille aina, kun me liikutaan tuolla maailmalla, sanotaan, että helppo sitä on tulla Suomesta, kun teillä on kaikki asiat niin hyvin, ja sitten täytyy itseäkin muistuttaa, että meillä on aika paljon kokemusta monista asioista, joiden kanssa maailmalla tänä päivänä niin kamppaillaan. Mä koitin etsiä tähän valokuvaa Teiskon viljamakasiineista, jotka nälkävuosien aikana rakennettiin niin, että jokaisen taloon oli velvollisuus antaa hirren pätkä. Ja se on aika hauska se rakennus, jos joskus ajatte siitä Teiskolan kartanon ohi, kun siinä on eri talot niin kuin kokoensa mukaan ilmeisesti luovuttuna eri mittaisia hirsiä. Mutta siinä on tavallaan ollut sitten sellainen yhteinen velvollisuus se viljamakasiinin ja viljavarastoinnin järjestämiseen, ja sitä on siellä kunnassa sitten järjestetty nälkävuosien kokemusten perusteella. On ollut hätäapuvarastoja, hätäaputöitä, viljavarastoja, eli itse asiassa asioita, joita tänä päivänä tarvittaisiin. Jos ajatellaan vaikka Etiopiaa, niin meidän pitäisi keskustella Etiopian kanssa osana kehitysyhteistyöasioita siitä, miten tämmöiset varastoinnit, miten joihinkin kriiseihin pystytään sitten varautumaan myöskin maan omilla toimilla. Sanoin, että nälästä kärsii miljardi ihmistä, niistä valtaosa Etelä-Aasian, Saharan, eteläpuolisen Afrikan maaseudulla. Tietysti myöskin tämmöinen piilonälkä, aliravitsemus on maailmassa ongelma, jolloin ihmiset voi näyttää ravitulta, mutta ravinnon sisältö ei ole sitä, mitä se pitäisi olla. Eli tällaisista syistä voi olla sitten aliravitsemusongelmia, terveysongelmia. Ja tietenkin lapset on niitä, jotka on tällaisen kohteena. Toisaalta kun aina ajatellaan, että tämä liittyy suoraan kriiseihin ja sotiin, niin vain 8% maailman nälkästä elää suoraan näillä kriisialueilla, eli on vain maita, joissa ruokaturvaa ei ole pystytty hoitamaan. Ja tietysti vesipula, ongelmat kastelussa on yksi tätä ruokakriisiä pahentava tekijä, ja myöskin ruokahävikki, eli niin kuin varastointi, kuljetus, tämän tyyppiset ongelmat on erittäin suuria. Mä olen käynyt tuossa Mogadishussa Somaliassa, olin muutama viikko sitten, ja siellä puhuttiin Somalian kalastuksen tulevaisuudesta, ja ne pojat, jotka nyt tekee tätä merirosvoutta ja ajattelee, että se on maailman paras ammatti ja kannattava bisnes, niin jos niille miettisi jotain elämänvaihtoehtoja, niin kyllähän se liittyisi tähän kalastukseen Somalian rannikolla. Mutta jos sä oot kalastaja, niin kun saatat sitä kalaa veneeseen, niin sä tarvitsit itse asiassa jäitä jo siinä vaiheessa, niin kun sen kalan varastointi siellä veneessä. Sitten sä tarvitsit siellä rannikolla tämmöisiä kalapurkittamoita, joissa sä voit sitten terveellisesti ja turvallisesti säilöä sen kalan, ja sitten sä tarvitset sen kuljetusyhteyden markkinoille. Mutta nyt tavallaan sä kalastat, mutta sä et välttämättä saa sitä kalaa enää sitten myytävässä kunnossa markkinoille, ja sitä niin kuin elintarvikeketjua ei pystytä järjestämään, eli myöskin elintarvikkeita voi pilaantua paljon siinä ketjussa. Ruokaturvaa heikentäviä tekijöitä maailmassa on tietysti aseelliset konfliktit, sairaudet, viljelymaan heikentyminen, ilmastonmuutos. Se, että peltopinta-alan käyttö lisääntyy biopolttoaineiden eläinrehun tuottamiseen. Tässä on tavallaan niin kuin kilpailevia käyttömuotoja, ja kun puhutaan biopolttoaineista, jotka sinänsä muuten on ympäristöystävällisempiä, niin tämä kysymys siitä, miten ne vaikuttaa siihen pinta-alaan, millä elintarvikkeita viljellään, ja elintarvikkeiden hintoihin ja tämän tyyppiset, tavallaan tulee lisää kilpailua peltopinta-alaan, niin tämä on se herkkä kysymys, mistä on paljon käyty keskustelua. Tietenkin köyhyys, ei ole mahdollista ostaa elintarvikkeita, polttoaineiden perusarvontarvikkeiden hinnan nousut. Ja sitten kun miettii tällaisia politiikka-alueita, että jos vaikka jossain kehitysmaassa sit ruokaturvaa lähdetään parantamaan, niin totta kai se on kehityskysymys, se on kalastuspoliittinen kysymys, se on maatalouspoliittinen kysymys, kauppapolitiikka, energia, terveys, opetus, ympäristö, luonnonvarat, tiede ja tutkimus, nämä kaikki liittyy tähän. Ja mä en nyt tässä omassa esityksessä mene geenitekniikkaan, geenimanipulaatioon, mutta maailmassahan on vahva koulukunta, joka ajattelee, että nämä elintarvikekysymysten suuri ratkaisu on täällä niin kuin geenitekniikan puolella. Esimerkkinä nyt
voi ajatella sitten vaikka tämmöiset vähän vettä kuluttavat kasvit tai jotkut tämän tyyppiset, joita maailmassa kehitetään. Ja sitten ne, jotka näkee suuret riskit täällä geeniteknologian puolella, näkee tämmöiset erilaiset lajit, kun ne lähtee sitten niin kuin villiintymään luontoon tai muuttamaan luontoa, niin me ollaan tavallaan semmoisen haasteiden edessä, jota me ei osata oikein tänä päivänä aavistaa. Tästä käydään hirveän kuumaa keskustelua tietysti tästä GMOista ja geneettisesti modifioiduista tuotteista tänä päivänä. Jos katsoo tämmöisiä globaaleja trendejä, jotka isossa kuvassa vaikuttaa myös tähän elintarviketuotantoon, elintarviketurvallisuuteen, väestönkasvu, köyhien maiden määrä maailmassa itse asiassa on lisääntynyt, kaupungistumiskehitys on voimakas, siirtolaisuus, ihmisvirrat ympäristösyistä, konfliktisyistä lisääntyy, viljelysmaa heikkenee, ylikulutus, liikenne lisääntyy, vesipula, ilmastonmuutos, perinteinen saastuminen, metsien tuhoutuminen vaikuttaa tähän, kaskiviljelyn häviäminen osalla näistä alueista, biodiversiteetin väheneminen, maatalouden kemiallistuminen, ylikalastus, epätasa-arvon kasvu. Tämä kemiallistuminen on kiinnostava asia, kun joskus oli Vietnamissa ja siellä käytettiin meidän torjunta-aineita ja lannoitteita riisipeltojen satomäärän kasvattamiseen, niin siinä vietnamilaiset oli hyvin tyytyväisiä siihen, että tässä on saatu nyt lisää niin kuin tehoja ja riisisadot on kasvanut, mutta kalakuolemat oli lisääntynyt, kun oli käytetty torjunta-aineita ja lannoitteita. Ja itse asiassa kalastuksessa tulevat kalan määrät oli sitten vähentynyt. Ja vietnamilaiset hyvin iloisena kysyivät, että anteeksi, mutta mikä on se kemikaali, mitä te paatte sitten meren, että nämä kalat lisääntyy. Että tavallaan tämmöiset niin kuin kemialliset ketjut, he ajattelivat, että meillä on joku ratkaisu siihen. Ja mä sanoin, että sori, että tähän merten saastumiseen, sen kanssa me kamppaillaan itsekin ja kalansaalien vähenemiseen. Että siihen meillä ei ole mitään kemikaalia kyllä vielä kehitetty. No, jos mennään tämmöiseen isoon globaalin kuvaan, niin tämä on tietysti myöskin elintarviketuotanto ja nämä elintarvikeketjut on osa sitten tämmöistä, mitä maapallon ympäristölle ylipäätään tapahtuu, ja siitä käytävää keskustelua. Ja tässä on ollut erilaisia skenaarioita, ja nämä Rooman klubin skenaariot viimeiset on nämä 90-luvun skenaariot, nehän lähti liikkeelle silloin 70-luvun alussa tavallaan siitä, että tullaan tämmöiseen niin kuin kääntöpisteeseen, jossa väestönkasvu ja peltojen tuotantokyvyn heikkeneminen ja öljyn loppuminen ja kaikki nämä asiat luo tämmöisen tavallaan niin kuin maailmanloppuskenaarion. Ja nämä nyt oli ehkä ensimmäisiä semmoisia niin kuin hälyttäviä tulevaisuusskenaarioita, joita Rooman klubi aikanaan tuotti. Ja tänä päivänä tämä näkyy vähän huonosti, mutta käydään tämmöistä planetaariset rajat keskustelua. Tämä oli tuossa Rio Plus 20 kokouksessa tänä kesänä, niin semmoinen tavallaan ajattelumalli. Nämä punaiset on niitä, jotka on mennyt niin kuin yli planetaaristen rajojen. Siellä on biodiversiteetin häviäminen, ilmastonmuutos, typpikierto, ravinnekiertokysymykset, mutta nämä muut asiat tässä pyörässä on maankäyttökysymykset, merten saastuminen, otsonikerroksen heikkeneminen, fosforikysymykset ja veden käyttö. Ja tämmöisellä skenaariolla nyt sitten koitettiin hahmottaa, että missä mennään tavallaan tuonne ylikulutuksen puolelle ja ongelmien puolelle. Väestön kasvu on varmasti yksi sellainen asia, joka vaikuttaa. Maailmassa on todettu, että tehokkaimpia väestönkasvuun vaikuttavia asioita on naisten koulutus ja sosiaaliturvan parantaminen, koska tällä hetkellä ensinnäkin, kun on suuri lapsikuolleisuuden määriä ja sitten lapsia halutaan perheeseen paljon, jotta vanhusten elämä olisi turvattu, että lapset voisivat sitten heistä kantaa huolta aikanaan, niin tämä tavallaan on tämmöinen yksi väestönkasvua ruokkiva tekijä. Tietysti naisten koulutuksen kasvun kautta ja sosiaaliturvan rakentamisen kautta näihin asioihin voidaan vaikuttaa. Tietenkin sitten ehkäisyvälineet, ehkäisypolitiikka, perhesuunnittelu on siinä myöskin elementtejä. Lapsikuolleisuus on vähentynyt, eli on myöskin positiivisia trendejä, mutta tämä osaltaan vaikuttaa tähän globaaliin väestömäärään. Ja sitten on tämmöinen ilmiö, joka vaikuttaa tietysti maaseutuun, maatalouteen kehitysmaissa, eli hirveän nopea kaupungistuminen. Se työtön nuoriso
nuoriso, jolla ei ole enää käyttöä niin kuin viljelyksissä ja kylän elämässä, niin pakkaantuu kaupunkeihin, ja näitä kehitysmaiden kaupunkeja, olisi sitten Rio tai Nairobi tai moni muu, missä tämmöinen hyvin hallitsematon kaupungistuminen on tapahtumassa, löytyy joka puolelta slummeja, syntyy kaupunkien ympärille hökkelikyliä ja tullaan uudenlaisiin väestön osiin. Ja näissä tietysti sekä vesipula että sanitaatiokysymykset kärjistyy. Mä olen ollut jossain Liberiassa, Monroviassa, missä kriisin vuoksi Monroviaan oli pakkautunut noin 800 000 ihmistä. Se oli kaupunki, jonka vesi ja sanitaatio ja jätehuolto oli suunniteltu 130 000, että se oli pahimpana hetkenä 8-kertainen väkimäärä. Ja voitte kuvitella, mitä kaupungin infralle ja rakenteelle käy tällaisessa tilanteessa. Alueet tietysti maailmassa myöskin eriarvostuu, jos katsoo hyvin laajaa tämmöistä Human Development Indexin kuvaa, niin valitettavasti tämä Saharan eteläpuolinen Afrikka edelleen on aika punaisella tuolla jotkut Aasian maat on edelleen niissä vahvoissa ongelmissa. Mä oon puhunut paljon Afrikasta ja mä oon sitä aina sanonut, että älkää kuitenkaan ajatelko, että tämä kuva on pelkästään synkkä, että Afrikassahan tapahtuu paljon hyvin dynaamisia asioita, joista me ei vielä tiedetä, mihin ne johtaa. Kiina on aktiivinen Afrikassa, itse asiassa Aasian maat, myöskin Intia, Malesia on aktiivisia siellä, Brasilia, Afrikka-yhteistyö kasvaa, ja myös Afrikan maiden oma niin kuin raaka-aine, tuotanto ja ehkä tällaiset yllättävät tekijät kuin joku Mosambikin kaasuvarojen löytyminen, joka on semmoinen, koko Mosambikhan on ihan sekaisin näinä päivinä. Mä olin keväällä semmoisessa seminaarissa, missä ne puhui niin kestävästä tulevaisuudesta, ja sitten Mosambikin ministeri sanoi, että ihan mukavaa, että Suomi on auttanut Mosambikia tässä viimeiset vuodet, mutta ei me enää tarvita apua kohta, että me näillä kaasutuloilla pannaan koko maa järjestykseen, ja kunhan vaan hoidatte sitten siellä Euroopassa, ettei ne kaikki köyhät portugalilaiset tuu sieltä Välimeren yli tänne, pakkaudu tänne Afrikkaan, että tämmöinen vierastyövoima ei ole niin tervetullutta tänne meidän vauraaseen Afrikkaan, että Angola kärsii jo tästä ihmisvirrasta. Ja tämähän on niin kuin tosiasia, että meillä on eurooppalaisia, jotka etsii työtä Afrikasta, näistä Afrikan maista, joissa on niin kuin nopea talouskehitys. Että tämä kuva voi muuttua yllättävän nopeasti. Mulla kävi Ghanan kauppaministeri vuosi sitten eduskunnassa ja kysyi, että miksi Suomi ei investoi Ghanaan enemmän. Ja mä kysyin, että miksi pitäisi investoida. Hän sanoi, että heillä on maailman nopein talouskasvu, että se on joku 24% vuodessa. Ja sitten mä sanoin, että me ei varmaan investoida Ghanaan sen takia, että epävarmat markkinat ja korruptiota ja huono hallinto ja mitä nyt voisi ajatella Ghanan tämmöisiä perinteisiä kehitysmaa-ongelmia. Ja kuuntelin hyvin miettelijänä ja sitten kysyin, että anteeksi, minkä maan naapurissa te elätte? No, että Venäjän naapurissa. No ei siellä ole koskaan ollut tämmöisiä ongelmia. Huono hallinto ja muuttuvat markkinat ja korruptiota ja muuta. Mä sanoin, että ei siellä paljon muita ongelmia ollutkaan, että suomalaiset yritykset on pärjännyt aika monenlaisissa niin kuin Venäjän murroksissa ja muutoksissa ja valuutan romahtamisissa ja muissa. Ja sitten hän sanoi, että niin katso syvälle silmiä ja sanoi, että ettekö te tajua, että te olette muuttuvien markkinoiden asiantuntijoita Suomessa. Että käyttäkää nyt sitä Afrikassa sitä osaamistanne myöskin, että älkää vaan niin kuin tässä lähialueella ne Venäjälle. Tämä on aika hyvä oivallus häneltä ja itse asiassa kun katsoo näiden niin kuin nousevien talouksien ongelmia, ne on hyvin samantyyppisiä, joita me on nähty Itä-Euroopassa ja Venäjällä, ja me ollaan totuttu niiden kanssa asioimaan. Että tässä voisi olla jotakin ehkä opittavaakin, miksi kannattaisi olla liikkeellä tuolla alueella tänä päivänä ihan suomalaisella markkinoiden osaamisella. No, takaisin tähän globaaliin kuvaan, kun puhutaan kulutustottumuksista, niin tässä on tämmöisiä väestönkasvua ajateltuja rajoja, että minkälaisilla rajoilla voi niin kuin kestävästi elää täällä maapallolla, ja tietysti jos mennään sitten tämmöiseen niin kuin amerikkalaisiin kulutusmalleihin ja siihen automäärään per perhe ja muuta, niin meidän tavalla meillä tulee niin kuin paukkuu nämä globaalit rajat aika nopeasti vastaan. Aliravitsemus, puhuttiin siitä tuossa alussa, se keskittyy myöskin edelleen näihin kehitysmaihin, hyvin vahvana Afrikassa, osittain Aasiassa, ja sitten tietysti tämä tautikartat on myöskin valitettavasti malarian ja AIDSin osalta vähän samantyyppisiä. Yksi sellainen asia, joka Suomessa ei helposti tule mieleen, on tämä makean veden käyttö ja nimenomaan kastelu vetenä, kun meillä ei niin hirveästi ainakaan tänään tarvitse kastelua tuolla pelloilla, niin maailman
maataloudesta hirveän suuri osa on täysin riippuvainen keinokastelusta. Ja sitten on jotain maita, joissa se on kehitetty teknologisesti hirveän pitkälle. Jos jotkut on käynyt Israelissa, niin Israelhan on niin kuin todella tämmöinen johtava veden käyttö, veden säästö, maa, miten tehokkaasti kastelujärjestelmät siellä on luotu. Sitten on jotain hyvin perinteisiä maita, esimerkiksi Afganistan on aika tyypillinen sellainen, jossa nämä perinteiset kastelukanavat ja keinokastelusysteemit on niin kuin tuhansia vuosia toiminut. Ja yksi sodankäynnin muotohan on nykyään tuhota kylien vedet ja kastelujärjestelmät, jolloin kylä joutuu lähtemään ja autioituu, kun vesikanavat on tuhottu ja sä et pysty enää hoitamaan maanviljelystä siellä. Tätä on käytetty Afganistanissa valitettavasti aika paljon, mutta tämä viljelymaiden veden käyttö on tämmöinen kasvava määrä. Mä muuten unohdin tässä kääntää näitä. Mä katson vaan täältä ja mä en muistanutkaan. Täällä oli lapsikuolleisuus, nyt kaupungistuminen, slummit oli täällä. Nyt saatte tämmöisen pikakerran. Nämä ei kytketty toisiinsa, mä unohdin sen tässä välillä. Tässä oli näitä rikkaiden kulutustottumuksia, aliravitsemuksen keskittyminen, tautikuvaa, makeaveden käyttöä, eli tässä näkee ton viljelyn suuren määrän. Ja tämä kastelujärjestelmien, tässä näkee tätä karttaa, että mitä tummempia värejä, tuolla on tummempia punaisia, niin riippuvuus kastelujärjestelmistä näissä kasvaa. Huutakaa muuten hep, jos mä unohdan vaihtaa näitä kuvia. Hedelmällisen maan määrä henkeä kohti myöskin vähenee maailmassa tietysti osittain väestönkasvun, osittain sitten tämän niin kuin viljelyn maalan muutoksen takia. Ja tämä on aika kiinnostava, jos katsoo kaikkea maapallon pinta-alaa, niin tämä niin kuin maanviljelyksen sopiva maan määrä, jossa ei ole mitään ongelmia, on aika yllättävä. Eli 28% maa on liian kuivaa, 23% on kemiallisia ongelmia, 22% ja 10% tulee sitten näistä kosteusongelmista tai ei ole tarpeeksi sitä niin kuin hedelmällistä maata siinä. Sitten tulee jäätyminen, eli pysyvät arktiset alueet, ja vain 11% ei ole sitten mitään rajoituksia. Puhuin tuossa alussa ilmastonmuutoksesta, ja tietysti tämä keskilämpötilan kohoaminen muuttaa myöskin sitten viljeltyjen alueiden mahdollisuuksia. Ja toinen asia, joka tästä seuraa, on tietysti ollut nämä meriveden korkeuden lisääntyminen, joka on sitten yksi trendi näistä jäätiköiden sulamisista. Näitä kuviahan me ollaan nähty aika paljon arktisten alueiden kuvia, jotka tietysti tällä tavalla edetessään myöskin vaikuttaa tähän ilmastokysymyksiin ja merenpintaan. Ja mitä ne merenpintavaikutukset sitten voi olla jossakin tämmöisessä Bangladesin kaltaisessa maassa, jossa on hyvin sinänsä suotuisat olot tuolla suistoalueella viljelyyn, niin siellä on laskettu, että 1,5 metrin merenpinnan nousulla 17 miljoonaa ihmistä joutuu tavallaan ympäristöpakolaisiksi, ja oli jossain Pachaurin TERI-konferenssissa Mumbaissa, missä oli Intian ja Bangladesin ulkoministerit, ja Bangladesin ulkoministeriltä kysyttiin, että mitä te teette, jos merenpinta nousee Bangladesissa näin paljon ja näin monta pakolaista syntyy, niin hän sanoi, että sitten ne rupeaa hakemaan turvapaikkaa Intiasta, menee rajan yli ja hakee Intian puolelta elinmahdollisuuksia, ja Intian ministeri pomppasi pystyyn ja sanoi, että ei ikinä, että me pannaan sotilaat vastaan. Että siinä näki heti tämmöisen, millainen konflikti voisi syntyä sitten maankäytöstä myös maiden välille tämmöisessä ympäristöskenaariossa. No, tässä on muutama näistä ilmastokuvista, aika kiinnostava tämmöinen, tässä puhutaan siis totaalitonneista. Kiinahan on mennyt nyt Yhdysvaltojen yli näissä ilmastopäästöjen määrässä, mutta siellä näkyy niin kuin Afrikka tuommoisena pienenä ruskeana plänttinä, ne taitaa tuottaa 4% maailman ilmastopäästöistä, mutta kärsii tänä päivänä valtavan paljon sekä aavikoiden laajentumisen että esimerkiksi sitten näiden tulvaongelmien ilmastonmuutosta, joita Mosambikissa vaikka on nähty niiden takia näistä ilmastokysymyksistä. Ja sitten on per capita päästöjä, joissa tietysti Yhdysvallat on johtava, mutta
tässä on sitten tätä rivistöä, teollinen maailma per henki johtaa näitä. Et nämähän on kiinnostavia nämä keskustelut, olette varmaan seurannut tuossa globaalikeskusteluissa tämä argumentaatio ilmastoasioissa menee sillä tavalla, että intialaiset sanoo, että joo, että ihan hyvä, että tehdään tämmöinen per capita säännöstö maailmaan, että jokaisella intialaisella on saman verran per henkeä päästöoikeus kuin jokaisella amerikkalaisella. Jos sitten amerikkalaiset nyt välttämättä haluaa päästä enemmän hiilidioksidia ilmakehään, niin voihan ne ostaa sitten näiltä intialaisilta sitä oikeutta. Ja voitte kuvitella, mihin tämä johtaisi teollisuusmaissa, ja sitten teollisuusmaat sanoivat, että ei, että kun me lähdetään tästä vallitsevasta tilanteesta, että nämä laskelmat pitää lähteä siitä, että on tosiasia, että amerikkalainen kuluttaa nyt niin moninkertaisesti verrattuna vaikka sitten siihen kiinalaiseen, ja tästä lähdetään sitten tästä olemassa olevasta tilanteesta näissä neuvotteluissa. Tämä on se, miksi tästä on vaikea päästä eteenpäin, että pitäisikö lähteä tämmöistä per capita-ajattelusta, joka voisi olla tämmöinen globaalinen oikeudenmukaisuus, vai siitä reaalitilanteesta, että nämä määrät on tällä hetkellä aivan erilaiset. Mutta tästä on saatu joka kerta näissä ilmastoneuvotteluissa aika kiinnostavia keskusteluja aikaan. Mainitsin tuosta kalakantojen muutoksesta, ja tämähän on jopa sitten asia, joka Itämerellä Greenpeace on tainnut kiinnittää huomiota siihen, että jopa täällä alkaa joissakin kalalajeissa ne määrät olla sitten sellaisia, että meilläkin on suojeltavaa tällä alueella. Mutta tämä liittyy ihan tämmöisen kehitysyhteistyön painopisteisiin myös, että tuetaanko me vaikka perinteisiä kalastuselinkeinoja joissakin näissä meidän Afrikan kohdemaissa vai ei, että millä tavalla se koko kalakanta ja kalastuselinkeinona siellä sitten tulevaisuudessa kehittyy. Biodiversiteetin heikkeneminen on tietysti osa tätä sitten myöskin mahdollisen viljelyn pinta-alan häviämistä. Ja onko sitten kansainvälinen yhteisö tehnyt jotakin näiden muutosten estämiseksi? Voisi ajatella, että on semmoista ympäristöpysäkkien historia. Aha, pari lyöntivirhettäkin siellä. Rooman klubi, kasvun rajat, 72, Tukholman ympäristökokous samana vuonna, UNEPin eli YK:n ympäristöohjelman perustaminen vuonna 1974, sitten tuli Brundtlandin raportti, Our Common Future, yhteinen tulevaisuutemme 87, ja tämä Brundtlandin raportin niin kuin glow oli se, että se nivoi yhteen kehitysmaiden ja teollisuusmaiden ympäristökeskustelun sanomalla, että köyhyys tuottaa lyhytnäköisiä ratkaisuja tuolla ympäristöpuolella, ja tässä mielessä tämä Brundtlandin työ oli hyvin tärkeä. Sitten Rion ympäristökokous 92, Kioton ilmastosopimus 97, mä olin itse siellä Suomen ympäristöministerinä, ja Japanin ympäristöministeri Oki itki siellä siis fyysisesti ei onnesta, vaan sen takia, että koko Japanin talous tulee romuttumaan tämän Kioton ympäristösopimuksen vaikutuksesta, ja tällä tullaan aiheuttamaan järkyttävä katastrofi koko Japanille, ja mä oon sitten odottanut ei näyttänyt se Kioto ainakaan nyt Japania kukistavan. He joutuvat isäntänä tavallaan ottamaan tämmöisen päästövähennysmäärän, jota he eivät ehkä ollut ajatelleet joutuvansa ottamaan. Rio plus 10 sitten Johannesburgissa, ja nyt Rio plus 20 tänä kesänä tuolla Riossa. Onko sitten jotain tämmöisiä asioita, jotka vaikuttaa näiden kokousten onnistumiseen? Onko semmoinen oikea hetki? No, Tukholmassa 72, kolonialismin loppu, siirtomaiden vapautuminen, Rooman klubin raportti toi tämmöisen momentumin. Riossa 92, kylmän sodan päättyminen, uudet itsenäiset valtiot, kaikki nämä Itä-Euroopan, Keski-Aasian muutokset, Brundtlandin raportti vaikutti Rion kokouksen onnistumiseen. Se oli tämmöinen Gorbatsov-kokous, voisi sanoa näin, että sinne tuli maailman johtajat mukaan lukien nämä Itä-Euroopan uudet johtajat. Johannesburgissa 2002 elettiin tämän terrorismin vastaisen sodan, 2001 syyskuun tapahtumien jälkeistä aikaa Global Deal, jossa ajateltiin, että okei, me annetaan teille kehitysapua, teidän on tultava mukaan vihreämpään kehitykseen kehitysmaiden. Tätä yritettiin siellä. Ja sitten nyt Riossa 2012 vihreän talouden teemat on noussut vahvasti esiin. Millä tavalla rakennetaan Saksa, Yhdysvallat, oikeastaan Kiina on tämmöisiä vihreän talouden moottoreita. Mä oon ollut tuossa Saksan tämmöisiä Energiewende-ryhmässä. Saksahan on päättänyt sulkea ydinvoimalansa 2022, jota kaikki niin kuin vieläkin ihmettelee, että miten tämä päätös tapahtuu ja miten tämä aiotaan pitää tämä aikataulu. Ja se keskustelu on erittäin kiinnostava. Siellä on niin kuin istuu Siemensin ukot, jotka sanoo, että ei me tästä päätöksestä tykätä, mutta saksalaisella meiningillä tämä tulee toteuttamaan. Saksasta tulee johtava vihreän talouden maa maailmassa, ympäristötekniikasta tulee meidän johtava tuotannonala, ja me tullaan näyttää esimerkki koko maailmalle. Et se tyyli, voi sanoa, että niin kuin Saksa alkaa kääntyä sellaisena rintamana,
Ja siellä käytetään tämmöisiä puheenvuoroja, että tämä on suurempi muutos kuin aikanaan Saksojen yhdistyminen, tämä vihreän talouden tulo ja tämmöistä. Että tämä tulee vaikuttamaan syvällisesti koko yhteiskuntaan, jokaiseen saksalaiseen. Mä ajattelin, että herra jestas, että se niin kuin poliittinen kielenkäyttö, että jos me Suomessa sanottaisiin, että tehdään joku muutos, joka vaikuttaa koko yhteiskuntaan ja jokaisen suomalaisen elämään, niin meillähän alkaisi niin kuin täällä hirveä hullaballo, että siinä on joku sellainen jännä. Saksa kääntyy rintamana, Suomi on tämmöinen niin kuin sissisodan, jossa on niin kuin yksittäisiä hyviä yksilösuorituksia, mutta meidän on vaikea niin kuin yhteiskunta tuoda tämmöisiä ajatuksia, että nyt hei, lähdetään muuttamaan yhteiskuntaa tähän suuntaan. Tämä on kiinnostava sosiologinen kysymys, miten yhteiskunnat muuttuu. Sitten tuon viimeisiin kuviin, kun puhutaan YK:n tavoitteista sitten, paitsi ruoan, puhtaan veden, terveyden osalta, niin tässä näkyy taas tämä tavallaan maailman eriytyminen. 2015 on näiden Millennium Development Goals, eli vuosituhattavoitteiden tavoite, ja tässä nyt vähän ruuduille on pantu, että miten eri maanosat on tässä suoriutunut, ja taas kerran se Saharan eteläpuolinen Afrikka on aika heikko, ja nyt tuolla Riossa puhuttiin siitä, että ruvettaisiin luomaan tämmöisiä Sustainable Development Goals, eli SDG, jos nämä on MDG, niin tultaisiin tämmöiseen SDG-maailmaan, ja tämmöinen prosessi nyt käynnistyy tänä kesänä Riossa, ja onko näillä merkitystä? Tavallaan nämä tuo niitä niin kuin mittareita, kehityksen mittareita, ja siinä mielessä tuo tätä vertailtavuutta eri maanosien ja eri poliitikkojen välillä, että tässä mielessä näillä on merkitystä. Tähän päätän esitykseni, ja varmaan muutaman kysymyksen on aika, jos sellaisia ilmaantuu. Kiitos. Herättikö ajatuksia? Millä Saksa tuottaa energiaa? Se on kaikki ydinvoima. Tämä on kiinnostava kysymys. Että Saksassahan on yllättävän hyvin lähtenyt tämä pienimuotoinen energiantuotanto, jolla me vähän täällä, niin kuin, me puhutaan siitä risupakettina täällä, mutta siis Saksassa tämän tyyppinen, että talot, kaupungin osat, maatilat, on niin kuin tullut bioenergian jonkin verran sitten aurinko- ja tuulivoiman käyttäjiksi. Saksa on tässä niin kuin tehnyt paljon nopeampaa kehitystä kuin moni muu maa Euroopassa. Että se osuus, näiden uusiutuvia pienimuotoisen energiatuotannon osuus on kasvanut aika räjähdysmäisesti, ja se on johtanut tästä syöttötariffin käyttöönotosta, että ikään kuin sähkömittarit pyörii kahteen suuntaan, että jos sä kulutat sähköä, sä maksat, mutta jos sä tuotat, niin sä saat siitä. Että se on Saksassa tehty ehkä kaikkien edistyksellisimmin, mutta totta kai Saksa samaan aikaan on lisännyt maakaasun tuontia esimerkiksi Venäjältä, eli tämä kuuluisa putki, joka menee tästä Itämeren halkia ja muuta, eli osittain sitten rakentaa sitä tämän tuontienergian varaan. Mutta sellainen jännä ajatus, jota mä en ole kuullut missään muualla kuin Saksassa, niin siellähän vielä unelmoidaan siitä, että voitaisiin tehdä tästä puhdasta hiilituotantoa. Ja siinä on niin kuin semmoinen saksalainen insinööriajatus, että hiilidioksidi on vaan väärässä paikassa olevaa tavaraa, kun se on ilmakehässä. Et vielä saksalainen keksii senkin, että miten sitä hiilidioksidia voidaan käyttää raaka-aineena. Ja siinähän on näitä levätuotantokonsepteja ja kaikki, mutta ne on niin pienimuotoisia, että sitä määrää hiilidioksidia, mitä tämä hiilen tuotannolla tai hiilen käyttämisen energialähteenä, niin mikä siinä syntyy, niin ei ole kyllä löytynyt sitä ratkaisua. Mutta siellä on se keskustelu on siis sen tyyppistä, että meidän tiedeyhteisö on mokannut, että ne ei ole niin kuin tarpeeksi ollut niin kuin eturintamassa näissä vihreän talouden asioissa ja energiantuotannon asioissa, että ikään kuin se tilaus, joka yhteiskunnalla on ollut tieteelle, ei ole toteutunut. Että tiede on, että missä se tiede luuhaa, siis poliitikot kysyy näissä kysymyksissä, ja sitten on tämmöisiä niin kuin tutkimuspanoksia juuri näille sektoreille, erittäin suuria tutkimuspanoksia. Tuleeko tästä tulosta, en minä tiedä, mutta se henkihän on hirveän vahva, että nyt aiotaan tehdä näitä muutoksia. Mutta se on tämän tyyppinen konsepti. Joo, mutta ensinnäkin yksi havainto ja sitten toinen on enemmän kysymys siitä Riosta. Niin havainto, kaikki nämä hyvät, kiitos hyvästä puheenvuorosta, ja nämä käppyrät ja kuvat ja muuthan on niin lohdutonta pääsääntöisesti. Se ainoa, tai yksi positiivinen havainto, mikä mä itse olen yrittänyt tehdä tästä Human Development Indexistä, on tämä latinalaisen Amerikan menestystarina. Eli mun mielestä on hieno juttu, että tieteellä tai tällä tutkimuksella ja mittarilla on pystytty osoittamaan, että sosiaalisesti ja ekologisesti kestävä elämäntapa
niin, että ihmiset ovat tyytyväisiä, niin on niin kuin yhdistettävissä. Tietyllä tapaa sellainen aika lailla meidänkin kuvittelema elämäntapa tai meidän elämäntapa on mahdollista pienemmällä ja niin, että ihmiset ovat tyytyväisiä. Se niin kuin mun mielestä havaintona, kun nämä tilastot on niin kovin, miten se on lohduttavia. Ja se olisi mun mielestä niin tärkeä viedä se viesti just Pohjois-Amerikka, Eurooppa, Australia, että hei, se on mahdollista. Se on tänä päivänä mahdollista. Mutta sitten se kysymys mun liittyy tähän Rion huippukokoukseen, jossa nyt kuulemma on mietitty tätä YK-ympäristöjärjestön kehittämistä ja muuttamista. Ottiko se mitään tuulta niin, että onko se etenemässä? Ja täytyy todeta Riosta, että Aalto-yliopisto on sitoutunut ja esittänyt nämä yliopistojen sitoumukset Rion huippukokoukseen, mikä on hyvin positiivinen viesti täältä meidän suunnasta katsottuna. Mutta mitä tämä globaali maailmanjärjestys nyt? Tämä on hyvä kysymys. Tästä institutionaalisesta asiasta on puhuttu hyvin pitkään, että miten tätä kestävää kehitystä ja ympäristöä hallinnoidaan, ja sitten myös, että kuinka suuri on tämä niin kuin ympäristöhallinnon ja kestävän kehityksen hallinnon ero, koska siinä kestävyydessä tulee taloudellisesti, sosiaalisesti, ekologisesti kestävä nämä kaikki elementit. Ja ei tähän ole, niin kuin, Riossahan ei päätetty mistään uudesta organisaatiosta, mutta päätettiin vahvistaa YK:n ympäristöjärjestöä UNEPia. Ja nyt mä tiedän sen ympäri tämmöistä budjettitaistelua, että mitä se vahvistaminen sitten tarkoittaa. Sitten päätettiin lähteä valmistelemaan näitä Sustainable Development Goals-juttuja ja näin poispäin, mutta vielä mitään tämmöistä uutta hyppäystä ei tehty. Mun mielestäni pitäisi tehdä tämmöinen VTOn-tapainen YK:n ympäristöjärjestö, jonka alle koottaisi nämä ympäristösopimukset ja tämän tyyppiset, tehtäisiin siitä niin kuin kattavampi järjestelmä. Nythän nämä sopimukset on tavallaan irrallaan ja niillä on sihteeristöjä eri puolilla. Sitten tästä, mitä sä sanoit, niin just näistä, että miten tämä kehitys globaalisti menee, niin tämähän on hirveän kiinnostavaa, että mitä Latinalaisessa Amerikassa on tapahtunut ja mitä itse asiassa Aasiassa tietyssä mielessä tällä hetkellä tapahtuu. Joku oli eilen jossain keskustelussa, joku käytti hyvää sitaattia ja sanoi, että niin kuin vauras yhteiskunta ei ole se, jossa jokainen ajaa yksityisautolla, vaan vauras yhteiskunta on se, jossa myös rikkaat käyttää joukkoliikennettä. Ja tämä niin kuin ajattelutavan muutos, että ne palvelut on sellaisia, jotka kelpaa kaikille ja joita kaikki on valmiit käyttämään, että ne on rakennettu sillä tavalla, niin nämä on tietysti hirveän tärkeitä. Tästä eri maiden välisestä, miten kun viittasin tuon Afrikkaan ja sanoin, että näen siellä myöskin positiivisia asioita, niin kysyin joltain YK-tutkijalta, että miten hän näkee tämän Afrikan ja Kiinan, johon me suhtaudutaan vähän sille, että mitä se Kiina siellä Afrikassa nyt tekee ja mitä ne yrittää ja onko ne ryöstämässä sitä Afrikkaa ja muuta. Ja sitten kun afrikkalaiset sanoo näin, niin afrikkalaiset sanoo hetken, että kuka puhuu? Että jos eurooppalaiset tulee heiltä kysymään, onko Kiina ryöstämässä heitä, niin anteeksi nyt, että olette sitä lukenut omaa historiaanne, niin että tavallaan teillä ei ole oikeutta esittää tuota kysymystä. Ja tämä on hyvä tietää. Mutta tämä YK-tutkija sanoi aika kiinnostavan ajatuksen, sanoi, että katso sitä Kiinan ja Afrikan suhdetta niin kuin Japanin ja Taiwanin suhdetta. Et ensin kaikki tuotteet oli made in Japan, sitten tuotantokustannukset Japanissa nousi ja yhtäkkiä tuotteet alkoi olla made in Taiwan. Ja nyt ne ei ole enää edes made in Taiwan, nyt ne on made in Cambodia ja made in Laos ja mitä ne onkaan. Kaikki tuotteet, joissa nyt lukee made in China, niissä lukee huomenna made in Africa. Tämä on niin kuin jännä ajatus, että onko näin, että tämä kansainvälinen niin kuin juna kulkee tällä tavalla ja en pitäisi mahdottomana, että tietty määrä tuotantoa ja taloudellista toimintaa siirtyy Afrikkaan. Ja nämä uudet tietoliikenneverkot, joiden piiriin Afrikka on nyt tullut, kaapelithan tulee nyt sekä Itä- että Länsi-Afrikan puolella, niin tämähän muuttaa maailmaa niin, että ne kaikki nörtit Lagosissa, jotka on tähän mennessä lähettänyt meille niitä nigerialaiskirjeitä, ja jos me ollaan oltu tarpeeksi sinisilmäisiä, me ollaan iloisesti vastattu ja ajateltu tulevalle miljonääreiksi, niillä on aika monta taitoa. Ne osaa käyttää tietokonetta, ne puhuu englantia, ne osaa tehdä liikekirjeitä, ne osaa lainata pankinjohtajan huonetta, jos me hurahdetaan ja matkustetaan sinne tapaamaan niitä ja näin poispäin. Voisiko nämä taidot saada niin kuin käyttöön ihan oikeasti tähän niin kuin IT-maailmaan ja tämän tyyppisen, tämän nuorison, siis laajasti puhuen. Sitä on vain hyvin pieni osa tässä rikollisessa toiminnassa mukana, mutta että tämän afrikkalaisen nuorison, niin kuin tämä uusi sukupolvi, joka sieltä tulee, niin mä luulen, että eletään sellaisen murroksen harjalla tai esivaiheessa, joka tullaan vielä näkemään, joka tulee olla hyvin suuri tämän Afrikan osalta. Kiitos. Vielä on yksi kysymys. Joo, nopeasti. Mainitsit, että konfliktit olisi 8% näissä nälänhätä aiheuttamista. Eikö
kuitenkin voisi ajatella, että se vaihtoehtoiskustannus, mikä näissä asevarusteluissa on, ja on ihan hirveän merkittävä sen sijaan, että investoinnit kanavoitaisiin tähän ruoan harjoittamiseen. Totta kai on, ja niin kuin ainahan voidaan just, tai on verrattukin näitä, että kuinka paljon käytetään asetuotantoon, varusteluun, tämmöisiin, mitä jos tämä raha käytettäisiin näin ja näin. Aivan varmasti näin. Semmoinen asia tietysti, joka vaikuttaa hirveän paljon sitten tuolla, kun mennään ihan sinne arjen tasolle näille konfliktialueille, sisällissodan vaivamille alueille ja muuta, on tämä niin kuin pienaseiden mieletön määrä, ja Suomihan on siinä, että ne toimii aktiivisesti. Että jos jossain Darfurissa, mäkin kysyin, että kun siellä arabinomadit tulee sinne kylien alueille ja iskee kyliin, niin mä kysyin, että miten nämä maankäyttökonfliktit ennen ratkaistiin, kun nyt ne ratkaistaan näköjään niin kuin julmimmalla mahdollisella tavalla, kyliä poltetaan ja muuta. Ennen ne ratkaistiin neuvottelemalla. Mutta kun nämä arabiheimot ja janjavidit sai kalasnikovit, niin ei ne tarvitse enää neuvotella. Että tavallaan ne pystyy käyttämään sitä aseiden ylivaltaa. Ja kun joku rouva pakolaisessa sanoo, että kun 10-vuotias poika tulee hänen luokseen asekourassa, niin mitä hän voi, puhumiselle ei ole enää mitään merkitystä, koska se poika voi ampua hänet koska vaan. Ja tämmöisiä, niin kuin se on se arjen niin kuin tilanne, me puhutaan niistä isoista asevarusteluista, arjen tilanne voi olla se, että nämä aseet muuttaa sen niin kuin vanhan kulttuurin, jossa on kommunikoitu, neuvoteltu, sovittu, ihan toisenlaista, on opittu käyttämään väkivaltaa ja mennään toiselle tielle. Ja tämä on se tragedia siellä niin kuin moni niin kuin kylien tasolla. Kiitos. Suuret kiitokset Haavistolle. Nyt otetaan pieni tauko. Jatketaan tasan 2 reilun kaupan ja vapaakaupan paneelikeskustelulla. Voitte